Moikka! Täällä LPS Sissu TV. Ja tossa on mun pikkusisko. Luulette varmaan, että ne taas askartelee jotain, mutta niin ei ole. Kyllähän te näette tuosta otsikosta tuolta alhaalta. Mutta mä oon nyt saanut, me käytiin äsken Kirppiksellä ja mä ostin pari tavaraa. Niin! Hys. Niin ton aika paljon tavaroita ja yksi petsi. Ja eiköhän aloiteta. Siis mä nyt näytän niitä. Tässä on tällainen apinapetsi. Ja siinä näitä on 2 tällaista pussia. Niin tässä on apina ja sillä on tollanen ankka. Mä näytän kohta tarkemmin. Tuossa lukee LPS-eläin. Aika kallis oli. 5 euroa. 5 euroa. 50 senttiä tai 30. Kumpi toi on? Toi on aika sekana. Sitten tää. Tässä missä on just kännykkätippu. Tää missä on monta tavaraa, niin oli niinku 3 euroa, että aika kallis toi yksi petsi ja siinä 2 tavaraa. Joo, avataan tää. Nämä saksetkin on Kirppikseltä aika uudet. Kotiaikot. Kamala. On nää hyvät, mutta nämä jäykät niin kauan. Sieltä tulee nyt koru. Tässä on tällainen sepäkoru. Tällainen kaulakoru. Sitten on tällainen kiva pinkki ankka, jossa tossa on niinku hius. Sellainen oikein vähän, mutta sellainen kuitenkin. Sitten tässä on tää petsi. Täällä on vähän kulumaa tossa. Ja sitten tän häntä on näköjään kulunut tosta. Älkää ihmetelkö, jos taustalta kuuluu ääntä. Mutta on tosi sepäapina. Noin. Sitten otetaan tää iso pussi. Täällä lukee Lilles Pet Shop -tavarat. Ja 7 pöydästä oli. Ja tää oli 3 euroa. Tää on vaikea auto. Vanhat sakset. Ottakaa hetki. Sieltä löytyy tällainen. Tän saa tällään irti. Mulla on näitä nyt 2. Tuolla. Mulla on näitä 2 ihanaa kappaletta. Tollanen. Panna, kumpi se oli? Siinä on liila. Tuolla. Ei tuolla. Tää oli se 6. Sitten mä sain tällaisen kakkun. Mä en edes tiedä, onko tää petsikakku. Voitteko te kertoa kommenteissa, koska mä en tosiaankaan tiedä, onko tää petsikakku. Tollainen. No just joo. Sitten näitä pehmoleluja on aika monta, mutta se ei haittaa. Sitten tällainen ihana nallepehmolelu.
tällainen taas nallepehmolelu. Niitä ei olekaan enempää. Mulla oli tällainen, mutta yksi tyyppi varasti sen. Tai ehkä. En minä. Sitten tällainen ihana pizza. Sitten tällainen sööttikeksi. Mulla oli tollanen, mutta ne harvinaisesti. Tai 2. Itse asiassa 3 oli tollasia. Sitten omenat. 2 omenaa ja tuolla tollanen, mistä voi pitää kiinni. Tai tollanen. Sitten pillimehu. Mulla oli tällainen, mutta sekin hävisi. Eri värinen vaan. Sitten oli tällainen iso ruokavehe ja tällainen kone. Kiva. Pannaan joku ruoka sinne. No vaikka tää keksi. Noin sieltä se putkahti. Ja siinä ne olikin. Tarkistetaan vielä, ettei ole pusseissa mitään. Mutta joo. Tää video taisi olla tässä. Ja moikka! Moi!